Käynnistetään Cam Studio. Aloitetaan tallennus. Käynnistetään sovellus, josta halutaan tehdä opetusvideo, tässä tapauksessa GeoGebra. Tehdään sovelluksella opetettavat asiat. Kun opetusvideo on valmis, lopetetaan tallennus. Kirjoitetaan videolle haluttu nimi ja tallennetaan se haluttuun kansioon. Käynnistetään Movie Maker. Lisätään haluttu video kokoelmiin raahaamalla se sinne. Tehtävät saa näkyviin painamalla tehtävät painiketta työkaluriviltä ja kokoelmat painamalla kokoelmat painiketta. Otetaan kuvakäsikirjoitus näkyviin ja raahataan tuotu video sinne. Videota voi esikatsella Movie Makerissa. Vaikka kuvan laatu näyttää tällä hetkellä huonolta, lopullisessa videossa se tulee olemaan parempi. Lisätään videoon alkuteksti valitsemalla muokkaa elokuvaa kohdasta, tee alku- ja lopputekstit. Ja valitaan alkuteksti elokuvan alkuun. Kirjoitetaan teksti. Valitaan valmis. Lisää alku. Näytetään aikajana. Valitaan kolmion kulmien summavideo. Siirrytään hiirellä aivan videon loppuun. Nähdään, että videon lopussa näkyy kuinka Cam Studio-ohjelma pysäytetään, joten leikataan tämä videon lopusta pois. Siirrytään haluttuun kohtaan juuri ennen kuin Cam Studio lopetetaan ja raahataan videoleikettä tuo kyseiseen kohtaan. Testataan vielä video loppu. Näin. Lisätään vielä videosiirtymä alkutekstin ja videon välille. Esimerkiksi häivytä ja raahataan se videoiden väliin. Testataan. No. Tallennetaan projekti. Luodaan siitä video. Valitsemalla viimeistele elokuvakohdasta tallenna tietokoneeseen.
Annetaan videolle nimi ja tallennuspaikka. Valitaan paras laatu. Ja painetaan seuraava, jolloin videon tallennus alkaa. Odotetaan tallennuksen päättymistä. Kun tallennus on päättynyt, tämä on valmis ja testaan vielä tehty video.